Tervetuloa Karl Marxista ja pääomasta kiinnostuneet tähän keskusteluun. Marx ja Engels kirjoitti kapitalismin kehityksestä kommunistisessa manifestissa muun muassa tällä tavoin. Moderni porvarillinen yhteiskunta, tuotanto, vaihto ja omistussuhteineen on kuin taikuri mestari, joka ei enää kykene hallitsemaan esiin manaamiaan maanalaisia mahteja. Tämähän tapahtuu nyt hyvin paljon meidän silmien edessä tänäkin päivänä. Erilaisia ennusteita on esitetty, erilaisia syitä on esitetty sille, minkä takia esimerkiksi talouskriisit on toistuneet. Kerta toisensa jälkeen selitykset on kuitenkin osoittautuneet vähintäänkin virheellisiksi. Ja sitä luvattua nousua, joka tässä piti jo 7 vuotta sitten alkaa ihan kohta, niin ei ole vieläkään näköpiirissä. Kriisejä on selitetty milloin kilpailukyvyllä, milloin tällä kestävyysvajeella tai julkisella velalla, mutta siis oikein sellaista kunnon selvyyttä ei ole asiaan tullut. Ja mä luulen, että tämä on yksi syy siihen, minkä takia Marxin pääteos Pääoma kiinnostaa tänä päivänä. Ehkä semmoinen toinen, vähän tässä provosoidakseni sitten meidän alustajia, niin toinen syy saattaa olla se, että tämä maailma muuttuu nyt kerta kaikkiaan kovaa vauhtia ja rajusti, ja silloin varmaan moni hakee jonkunlaista kokonaisvaltaista yhteiskuntateoriaa, ja se kai oli yksi Marxin ansioita. No, tämä keskustelu nyt on syntynyt tämän kirjan innoittamana. Eli Marxin pääoman ajankohtaisuus. Kirja on syntynyt ehkä vähän tavallisuudesta poikkeavalla tavalla. Se ei ole syntynyt niin, että joku porukka tai joku keksi, että tehdään kirja ja ryhtyy sitten jäsentämään, että mitä pitäisi kirjassa olla, jos aiheena on tämmöinen. Vaan se syntyi niin päin, että yksi porukka eräänä kesä iltana 10 vuotta sitten suunnilleen huomasi, että Marxin pääomaa ei ole mistään suomeksi enää pitkään aikaa voinut ostaa, ja ryhtyi pohtimaan, mitä sille asialle voitaisiin tehdä. Ja sitten kun lopulta pääoman ensimmäinen osa ilmestyi, niin ryhdyttiin miettimään, että jotenkin kai sitä pitäisi herättää kiinnostusta tämmöiseen kirjaan ja yrittää edesauttaa sitä, että siihen tartutaan. Ja järjestettiin seminaari Helsingin yliopistolla. Se oli siinä määrin suosiota saanut, että sitten kun toinen osa ilmestyi, niin järjestettiin seminaari Tampereen yliopistolla, ja kun pääoman kolmas osa ilmestyi, niin järjestettiin seminaari Åbo Akademiin Kårenilla. Ja tällä ei tavallaan voi sanoa, että tämän kirjan sisällysluettelo ja kirjoittajalista on muodostunut tietyssä mielessä sattumanvaraisesti. Että ne henkilöt, joille sattui sopimaan, se, että niinä päivinä he on mukana alustamassa seminaarissa, niin päätyivät sitten listalle, josta pyydettiin myöskin kirjoittamaan auki oma alustus, mahdollisesti täydentämään sitä, ja joku taisi kirjoittaa ihan kokonaan uuden jutunkin. Mutta se oli nyt toimittajan valinta, että ikään kuin jatkettiin sitten sen seminaarien pohjalta, ja siinä on hyvät puolensa, ennen muuta se, että se kirja sitten syntyi, koska oli tavallaan tekijät jo koolla ja asioita jo keskusteltu. Ehkä huono puoli oli se, että joku teema ja joku kirjoittaja, joka muuten olisi tähän tullut, niin jäi tämän metodin takia vähän pois. No, yhtä kaikki, niin teemathan moninaiset, ulottuu Marxin pääoman tarkastelusta ja sen tulkinnoista
moniin nykypäivän kapitalismin ilmiöihin ja ongelmiin, finanssikapitalismiin, finanssikriiseihin, taisteluun luonnonvaroista, työelämään, esimerkiksi naisvaltaisten palvelualojen ja maahanmuuttajien asemaan. Tässä kirjassa käsitellään myöskin uuden hyvinvointimallin rakentamista ja joitakin vaihtoehtoisen talouspolitiikan lähtökohtia. No, tämän keskustelun nyt tänään täällä järjestävät Tiedonantaja-lehti, Demokraattinen sivistysliitto, Kansan sivistystyön liitto, Jyväskylän yhteiskunnallinen opisto ja Euroopan vasemmisto. Ehkä siinäkin on yksi semmoinen osoitus siitä, mitä hyviä puolia Marxin ajankohtaisuuteen liittyy. Eli Marx myöskin kokoaa vasemmistoa yhdessä keskustelemaan tämän päivän kapitalismista. Ja ehkä sellainen toinen ajan merkki liittyy siihen, kun katselette, jos ette ole vielä kirjaa hankkineet ja harkitsette sen ostamista tässä, niin sitä kirjoittajalistaa. Että ehkä joitakin aikoja sitten ei ihan sillä porukalla olisi ainakaan samassa kirjassa ja samassa hengessä Marxia käsitelty, että mukana on siis entinen elinkeinoelämän valtuuskunnan ja valtiovarainministeriön johtaja, johtava virkamies Sixten Korkman, Karl Marx-seuran puheenjohtaja Vesa Hoittinen, mukana on Tampereen yliopiston vararehtori Harri Meliin, Tampereen suunnasta jokunen vuosi sitten vuoden tieteentekijäksi palkittu Mikko Lahtinen. Kirjassa on mukana emeritusprofessoreita useampikin, mutta myöskin väitöskirjatutkijoita ja opiskelijoita. Tässä on mukana konkaritoimittaja Hannu Taanila, sitten nuoria sosiologian apulaisprofessoreita Leena Näre Suvi Salmenniemi Helsingin ja Turun yliopistoista ja niin edelleen. No nyt tänään täällä, niin meillä on kolme avauspuheenvuoroa, joiden jälkeen sana on vapaa ja toivottavasti syntyy vilkasta keskustelua. Yliopiston lehtori Olli-Pekka Moisio on täältä Jyväskylän yliopistosta ja kirjoitellut, julkaissut aika paljon Marxista, kriittisestä teoriasta ja muutenkin filosofian alalta. Hän on tässä niin kuin nimilapusta näkyy ehkä sinne taimaksikin. Sitten on Paula Rauhala, joka on yksi tämän kirjan kirjoittajista ja väitöskirjatutkija ja Karl Marx-seuran sihteeri. Ja Matti-Vesa Volanen, joka toimi pitkään koulutustutkijana täällä Jyväskylän yliopistossa ja on psykologian tohtori ja myöskin tämän kirjan kirjoittajia. Ja mä olen pyytänyt tässä järjestyksessä heitä kutakin lyhyesti avaamaan sitä, että minkä takia heidän mielestään Marx on tänään ajankohtainen. Mä luulen, että tässä tulee sillä ihan mielenkiintoinen avaus, että heillä on kaikilla kuitenkin vähän erilaiset näkökulmat ollut omissa tähänastisissa julkaisuissaan, joten me saadaan varmaan mukavasti pöytää katettua sitten teidän puheenvuoroille, kysymyksille ja kommenteille. Tarkoitus on lopettaa 16.50 mennessä niin, että hyvin ehtii sitten muun muassa tiedonantajafestivaalin iltakonserttiin ne, jotka sinne haluaa mennä tai muihin rientoihin.